Joulupukki, joulupukki, valko hartaa vanha ukki. Eikö tarttaa aina selkää, käymme tänne emme pelkää. Hyvää huomenta. Se on Jonnuloks täällä taas. Ja tervetuloa uuden luukun pariin. Ja ei kauan mene kuin joulu on. Ja niin. Mä otan jo torstaina tää himaan. Tää kalenteri tonne äitille siis. Koska on maanantai ja mä en avan enää täällä luukkuja. Niin. Avataan nyt. Joo. Kuinka monta yötä enää nyt on? Pyytääkö ne mii? 6 yötä. Huhu. Joo, se on nyt, etkä tilatkaa kommentoita, se on moikkaa.